julkistamistilaisuuteen. Matti Koskelan Reliefi Connections 1 ja 2 julkistamistilaisuus. Samalla nämä teokset luovutetaan Lahden kaupungille. Tämäkin projekti, jota täytyy sanoa projektiksi, niin on kestänyt suhteellisen pitkään, muutama vuoden, mutta lopussa kiitos seisoo. Ja kaikki me pystytään näkemään, että tämä lopputulos, tämä Matti Koskelan visio on ollut loistava. Nämä työt sopii tähän tilaan äärimmäisen hyvin. Tänä aamuna, kun tulin töihin tuolta päin junalla, niin kuuntelin selän takaa keskustelua, mitä siellä opiskelija kävi yksin mietteissä. Siinä oli opiskelijaryhmä, niin suomalaisittain kysymys oli, mikä toi on? Tosi upea! Matti Koskela. Teokset tullaan liittämään Lahden kaupungin julkisen taiteen kokoelmaan, jossa sitten niin kuin hoitajana on Lahden kaupungin museo. Nyt minä annan puheenvuoron toimitusjohtaja Jukka Nummelle, sen jälkeen puheenvuoro käyttää kaupunginjohtaja Jyrki Myllyvirta ja taiteilija Matti Koskela. Hyvät lahtelaiset, arvoisat kutsuvieraat. Lahdessa henkinen ja ruumiin kulttuuri lyövät kättä. Lahti on kulttuurikaupunki molemmissa edellä mainituissa tarkoituksissa. Professori Matti Koskelan pyytäessä Stalatyypiä mukaan Reliefi-projektiin, joka tästä päivästä alkaen tulee innoittamaan joka päiväistä elämää Lahdessa, oli helppo lähteä mukaan. Historiallisena taustana meillä on itse asiassa jo 40 vuoden yhteistyö, eli ihan siltä ajalta, kun Stala-yhtiöt on perustettu. Eli aiempia yhteisiä veistoksellisia projekteja, joissa oli päädytty käyttämään ruostumatonta terästä. Connections-teoksissa, eli käännettynä suomeksi yhteyksiä, voi nähdä Lahden keskeisenä paikkana, metropolina, likimain maailman napana, josta tai johon ihmiset päivittäin pendelöivät. Onko Lahti Helsingin satelliitti vai Helsinki-Lahden? Luonnollisesti rata tai tie tuo ja se myös vie. Toisaalta ruumiin kulttuuripuolella teoksesta voi nähdä, että tuossa toisessa teoksessa, joka nyt on tuolla, joka suunnalta tullaan Lahteen, missä ladut risteävät. Tässä teoksessa voi todeta esimerkiksi ampumahiihdon maalitaulu, vaikka sakkorinkejä, Mäkikotkan lentorataa, vai ennemmin suurennettu kaulaan ripustettava mitalia, itse asiassa kaksin kappalein. Totuus on aina katsojan silmässä. Nykyään ei voida automaattisesti olettaa kaupungin olevan yhteisillä varoilla tukemassa kaikkia hyviä kulttuuri- tai taidehankkeita. Ei vaikka joillakin kaupungeilla on tähän mallikelpoisesti vuotuinen budjettikin. Kaupungin tehtävä on ensisijaisesti taata välttämättömien asioiden päivittäinen sujuminen. Toinen tehtävä on kauaskantoisilla investointisuunnitelmilla pitää kaupunki houkuttelevana ja viihtyisenä asukkailleen sekä iskukykyisenä yrityselämän tarpeisiin. Näin ollen tämän tyyppisiin hankkeisiin tarvitaan liike-elämän osallistumista. Kiitän lämpimästi kaikkia hankkeessa mukana olleita yrityksiä. Läänintaiteilija professori Matti Koskela on tinkimättömällä puurtamisella tehnyt tämänpäiväisen teosten vihkimisen mahdolliseksi.
hänen luovuutensa tuloksia näemme nyt konkreettisesti toteutettuna ruostumattomasta teräksestä. Suurimmat kiitokset hänelle. Muuten emme olisi täällä tänään. Konkreettisesta toteutuksesta haluan kiittää eritoten kuitenkin Stalatyypin metallimies Juha Tuunasta. Toivon, että teokset osaltaan parantavat lahtelaisten itsetuntoa. Tunnetusti olemme ylikriittisiä oman paikkakuntamme suhteen ja useimmiten näemme tarpeettomasti vain pelkkiä parannuskohteita. Unohtaen kaikki hyvät puolet, jotka ennemmin pitäisi tehdä muille tutuiksi. Moottoritie, oikorata, Sibeliustalo, Sinfonialahti, Vesijärven satama, Muotoiluinstituutti, Matkakeskus, Toriparkki, Eteläinen ohitie, no osa vielä suunnitelmissa, Taidepanimo, mahtavat harrastusmahdollisuudet, Pelikaans toisena liigassa viime kaudella ja Hiihdon MM-kisat jälleen vuonna 2017. Todettakoon, että tästä viime mainitusta Lahti on kansainvälisesti tunnetuin vielä. Lahti, hyvä paikka asua, elää, harrastaa, tehdä töitä ja yrittää. Ruumiin ja henkisen kulttuurin innoittamina. Olkaamme näistä ylpeitä ja kiitos. Kiitoksia Jukka ensinnäkin erinomaisen hienosta puheesta sen. Olosuhteet huomioon, niin en toista sitä erinomaista viestiä, joka sulla on. Mutta todella kiitos ensinnäkin taiteilija professori Koskelalle tästä. Voi sanoa sinnikkyydestä, nimittäin kun 5 vuotta sitten tulin tänne, niin kuulin tästä ajatuksesta, eikä se silloinkaan ollut uusi. Että ihan tavalla Matilla on ollut visio ja hän on sen toteuttanut, mutta nyt meillä täällä sitten Connections taideteokset. Tosiaan Mattia pitää kiittää ensin 3 kertaa ja sen jälkeen sitten näitä yhteistyöosapuolia Stalatyypiä siitä, että on itse teokset saanut aikaa ja muita projektiosallistuneita yrityksiä panoksesta. Tämä on monella tapaa erinomainen visio, ajatus, toteutus ja lisäksi sopii tähän ajankohtaan todella hyvin. Eilen tätä jo saattoi esitellä, kun meillä oli Metropoli-areenan kautta tuolta Metropolin eteläisestä keskuksesta kävijöitä täällä Metropoli-alueen pohjoisessa kasvukeskuksessa. Ja todettiin jo tämä. Kaiken kaikkiaan tämä paikka symbolisoi valtavan hyvin sitä, mitä Lahti on ja mitä se on myöskin tästä eteenpäin. Tämä on meidän kuitenkin, ainakin mulle rautatie on konkreettisempi vielä kuin moottoritie. Tämä symbolisoi meidän pääkaupunkiseutuyhteyttä, jonka kanssa tätä kaupunkia viedään eteen. Lisäksi juuri maanantaina hyväksyttiin ratkaiseva pieni kaava tuohon matkakeskuksen bussiliikenneterminaalille, eli ollaan kehittämässä tätä koko aluetta. Mä näen, että tämä on Lahden kasvun ja menestyksen yksi avainalueita tästä 15 vuotta eteenpäin, tämä radanvarren kehittäminen osana keskustaa. Ja nyt me saadaan tänne nämä taideteokset korostamaan sitä että Lahteen tulija näkee, että hän ei ole tulossa mihinkään tavalliseen kaupunkiin, vaan tänä vuonna World Design Capitaliin, mutta kaiken kaikkiaan kaupunkiin, jossa mennään eteenpäin, katsotaan kestävästi tulevaisuuteen ruostumattoman teräksen kautta ja luodaan
viihtyisyyttä ja ollaan ajassa mukana. Että todella kiitokset kaikille, jotka tämä ovat saaneet aikaiseksi. Ja kuten tuossa museojohtaja totesi, niin ilo mielin otamme tämän teoksen vastaan kaupungin julkisen taiteen kokoelmaan ja kaupungin ylläpidettäväksi. Kiitoksia Matti, kiitoksia kaikille asianosaisille. Todella ilo mieli teokset vastaan pidän tästä huolta. Kiitoksia. Kiitokset erikoisesti Stala Tyy. Tämä oli jälleen hieno yhteistyö. Näitä on tässä vuosien varrella ollut jo todella 40 vuotta on se kaari vuonna 1972 UPO tehtaalla. Silloin tehtiin Oulun teatteritaloon tämmöinen iso Suomen ensimmäinen tämmöinen julkinen teos, jossa oli tietokoneohjattu valo-ohjelma. No tästä työstä, tämähän oli taiteilijalle hirveän mielenkiintoinen tämä kohde sen takia, että tähän liittyy niin paljon tämmöistä erilaista, niin kuin tässä äsken puhuttiinkin, niin tämmöistä aktiviteettia. Ja se, että pääsee tekemään semmoiselle paikalle, jossa todella on yleisöä, koska taidehan sinänsä, sillähän ei ole mitään merkitystä, jos sitä ihmiset ei näe. Tämä on sillä tavalla niin kuin huippupaikka. Kiitos kaikille ja hyvää syksyä. Kiitoksia ja kerran hyvä tuli. Kiitoksia.